lähdettiin nyt vähän illalla tänne kaupungille kävelee ja meinattiin mennä syömään. Katsotaan, jos löydetään joku hyvä ruokapaikka. Aika paljon hiljaisempi nyt tää kylä kuin silloin eilen päivällä, kun käytiin täällä. Itse asiassa tosi paljon hiljaisempi. Niin, no, ei tässä nyt juuri ketään. Ei. Täällä nämä putiikit mennyt jo kiinnikin. Niin, noi myymälät on mennyt kiinni ja ravintolat toivottavasti on vielä auki. Löydettiin oikein mukava pieni ravintola tästä kylältä ja voi sanoa, että se osoittautui kyllä erittäin hyväksi ruokien suhteen. Tosin ihan ilmainen tämä nyt ei ole kyllä. No, tietysti suomalaisen hintatasoon nähden niin ollaan varmaan aika lailla samassa hintaluokassa. Että niin sanottu pääruoka ja sitten jälkiruoka niin maksaa yhteensä noin 70. Oliko tää A26, kun tää oli tää tie? Niinkö? Moikka! Me nyt tossa pari päivää oltiin siellä Etretatissa ja siellä camping-alueella. No sanotaan, että se oli ihan ok, se oli tosi hyvällä sijainnilla se camping-alue, mutta muuten niin kuin ne vessat ja suihkut, niin ne nyt ei ollut mitkään kauhean erikoiset siellä, että esimerkiksi tuossa Alankomaissa niin ne matkaparkkien taso ehkä oli vähän parempi kuin mitä toi oli, mutta hyvin siinä nyt se pari päivää meni, ettei mitään ongelmaa ollut. Niin oli kiva, kun siinä molempina aamuina tuli sitten se vanhempi rouva auton kanssa ja tööttäsi oikein, kun se tuli sinne camping-alueelle aamulla myymään niitä patonkeja ja croissantteja. Molempina aamuna siinä sitten ostettiinkin ne patongit ja oli kyllä tosi hyviä ja tuoreita. Meillä tästä nyt matka jatkuu. Ollaan menossa, mä en muista sen paikan nimeä, muistaakseni? No, laitetaan, se oli se Sant Michel, se oli se vanha luostari, mikä on tuolla. Meillä on tässä nyt vielä 150 kilsaa matkaa, että sinne oli joku vähän reilu parisataa oli toi kokonaismatka, että mentiin ton sillan yli nyt, niin säästettiin vähän kilometrejä, että se maksoi sen jonkun, oliko se 7-8 euroa oli toi sillan ylitys, että muuten olisi tullut sitten reippaasti enempi kilometrejä, jos oltaisiin kierretty toi joki tuosta. Mutta meillä täällä nyt matka jatkuu ja katsotaan, jos me varmaankin löydetään. Meillä on katsottuna tuosta yksi semmonen taas camping car parkin paikka, joka pitäisi olla lähellä sitä luostaria, niin siitä pääsee sitten helposti sinne vähän kattelemaan. Mutta katsellaan.
No niin, nyt me löydettiin tämmönen camping car park paikka täältä Moonside Michelin läheltä. Tästä on joku semmoinen 5 kilsaa siihen. Tää on taas tosissaan näitä. Täällä on joku 180 paikkaa, että täällä on aika paljon näitä paikkoja. 16.50 yö. Ja tähän kuuluu noi kaikki tyhjennykset ja raikkaan veden täytöt. Ja täällä oli itse asiassa taisi olla 16 euron 16 ampeerin sähkö myöskin. Tässä ollaan nyt ainakin sitten 1 yö ja varmaan huomenna aamusta mennään käymään sitten siellä Moonside Michelissä katsomassa. Minkälainen, me ollaan siitä YouTubesta nähty jonkun verran kuvia ja niin ajateltiin, kun täällä päin ollaan, niin tullaan sitten käymään täälläkin. Maisa taas tykkää tästä paikasta, kun on nurmikko, missä nukkuu ja maata, se vetää tossa taas ihan sikeitä. Tuolla olisi ollut kyllä tuolla puolella tollasia hiekkaparkkipaikkojakin, mutta valittiin mieluummin tämmönen nurmikkopaikka ton Maisan takia. Se tykkää. Tässä on nyt tää camping car parkki. Me hommattiin tosissaan tää kortti jo etukäteen tuosta kyseisestä sovelluksesta. Tähän kortille pystyy lataamaan rahaa. Ja tosi näppärästi pääsee sitten tätä korttia näyttämällä vaan näihin camping car park paikkoihin, mitkä löytyy tuolta sovelluksesta. Näissä matkaparkeissa on sitten tuossa sisään tulossa myös automaatti, mistä tämän kortin saa. Tai sitten sen pystyy siinä myös niin kuin maksamaan toi matkaparkin. Mutta on kyllä tosi näppärä tää. Aina 24 tuntia on toi yöpyminen. Et jos tulee vaikka 2 aikaa iltapäivällä, niin se on seuraavaan päivään 2 asti sitten tuolla maksulla. Ja sitten tää näytetään aina toi kortti tuossa automaatissa, kun lähtee pois. Et siinä ei tarvitse periaatteessa tuossa automaatilla käydä ollenkaan, jos sulla on ladattuna rahaa sinne kortille, niin sä kun vaan näytät kortin ja ajat portista ulos, niin se velottaa automaattisesti sen summan. Kyllä. Tosi helppo. On tosi helppo. Et ei tarvitse tosta muuta kuin tulla vaan portista sisään tai näyttää tätä portista sisään ja etsiä paikka ja sitten kun lähtee niin. Tai jos haluaa vaikka siinä välissä mennä käymään jossain, niin sit vaan näytät tän, jos on se 24 tuntia aikaa periaatteessa tulla sit takaisinkin niin, paikalle, että voit käydä ulkona ja tulla takaisinkin sit vaan tän kortin avulla. Tosi näppärä. Ja nää on ihan, ainakin nyt me ollaan nyt parissa oltu, niin nää on ollut ihan ok. Tää on ehkä mun mielestä vähän paremmat tilat tässä vielä kuin siinä aikaisemmin. Joo, tää on aika iso kyllä tää. On kyllä ihan hyvä. Voidaan suositella kyllä tää on tosi näppärä. Ja täällä on tosissaan näissä kaikissa. Tässäkin on tämmönen 2 auton harmaan vesityhjennys ja tossa on itse asiassa Kemsan tyhjennys. Ja tosta sai raikkaan veden sitten. Näitä nyt näytti olevan vissiin ainakin pari noita tommoista paikkaa. Tää on nyt niin iso. Tässä oli tää toinen tyhjennyspaikka. Tuossa itse asiassa täytyy olla 3. No 3 autoa siihen menee kerralla. Mutta tietysti jos tässä on 180 paikkaa, niin no, kyllä sitä tietysti vähän ollakin. Niin. Tuolla oli se 2 paikkaa ja tässä on nyt tää 3 ainakin on tässä. Ja sitten oli näin roskisjutut. Siinä on lasia, muovia, pahvi ja sitten toi ihan perusroskikset tässä. Niin. Mutta on kyllä ihan, jos ajattelee, että 16,50 niin ei ole mikään paha hinta kyllä. Ei ole. Tästä näkyy nyt tämän matkaparkin tää sisääntulo. Eli tästä tullaan sisään ja näihin vihreisiin pömpeleihin. Tähän vaan näytetään sitä korttia. Niin kortti aukeaa ja tuolla on itse asiassa toi automaatti, että jos sulla ei ole sitä korttia, niin sit sun täytyy jättää auto tohon parkkiin ja mennä sitten maksaa sieltä. Mutta sit kun kortti on, niin ei muuta kuin tosta vaan suoraan sisään ja näyttää sitä korttia, niin ei tarvii jäädä tohon. Me lähdettiin nyt käymään vähän tässä
matkaparkin vieressä on tämmönen joku pienempi kylä. Mikä tän nimi oli? Mikä tää on? No se meni kyllä. Niin ranskalaisittain. Miten se sanotaan? Ei kyllä mitään tietoa, mutta... Tossa oli tommonen tulee nyt joku autokin. joku herkkupuoti. Siellä oli kauheasti jotain noita toffeen juttuja ja kaiken näköisiä vähän tommosia lahjatavarajuttuja. Me käytiin sieltä ostaa vähän pientä tuliaista. Täällä on tämmönen patonkiautomaatti. Siinä on euro 20 on patonki ja tonne se sitten tulee. Aika hauska. Mennään tästä turipasta. Sori, siellä oli niitä. Onko se siihen väliin kävi? Siellähän se näkyy, mihin ollaan huomenna menossa. Tästä pääsee aika hyvin tätä pyörätietä pitkin tonne polkemaan. Otetaan tähän väliin pieni mainoskatko. Muista tilata meidän kanava. Nyt sitä patonkia sitten. Ei. Maja! Kuka sieltä? Mätä! Aha. Oli se siellä. No niin, me ollaan nyt lähdössä tonne Montside Viselille. Lähdetään tästä polkemaan sinne. Tästä oli vielä vähän matkaa, tarvii kävellä. Tässä oli tämmönen, mihin pyörät sai jättää. Me jätettiin ne nyt tähän. Emme tiedä, että olisiko ne voinut jättää tonnekin, mutta tossa nyt näköjään oli noita muitakin, niin jätettiin ne nyt sit siihen. Ei näy nyt vettä tossa. No ei. Ihan. Tossa joessa oli kyllä vettä nyt. Eilen se oli aika kuiva sekin, mutta... Niin, no, siinä oli se joku patoon tossa. Niin on. Joo. Nyt se oli ihan täys, mutta täällä ei ole kyllä vettä yhtään. Taitaa vielä kumminkin jonkunlainen laskuvesi olla. Niin. Joo, eli tämähän nyt oli Unescon maailman perintökohde ja Ranskassakin suojeltu kohde. On toiminut eri hallitsijoiden aikana vuoroin luostarina ja vuoroin vankilana. Korkeutta tuolla Montside Viselin saarella on 179 metriä, se oli, kun mukaan luetaan toi patsas tuolla huipulla. Ehkä tossa vähän meillä kivuttavaa. Se voi olla, joo. Tästä tuli nyt sisään tänne. Näyttää täällä jonkun verran olevan noita tommosia putiikkeja ihan missä on vaatteitakin täällä. Ja sitten on näitä ravintoloita on ja matkanmuistomyymälää ja ihmistä on aika paljon. Tuntuu olevan turisti aika reilusti liikkeellä. Ootko laskenut? Monta porrasta tulee? Pari niitä. Onneksi meillä ei rattaita. Kyllä nyt helppo.
Pari porrastaan tässä on kivuttavana. Tultu jo. Niin on. Mennään nyt tai otetaan noi liput tonne Mikä täällä on tänne luostarille. Tänne oli oikein turvatarkastus tuossa ennen kuin pääsee lippuja ostamaan. Pitää olla hiljaa. Tän liput ostettu 11 euroa per henkilö. Täällä oli ihan kunnon kyllä tosistaan turvatarkastukset ja liput ostettiin ja sitten oli vielä lipun tarkastuskin sen jälkeen. Katsotaan, että sitten on näkemisen arvoinen. Joo. Tässä on meikäläisen koulu. Haattanaa lepakko. Hyi. Mä en uskalla mennä lähemmäksi. Hyvä, mä en oo koskaan nähnyt. Hienot on maisemat. Hyvät kyllä. Oh. Kato, siellä joskus kävelee tuolla. Joo. Kyllä sinne vissiin nähtävästi pääsee kävelemään tonne. En tiedä kuinka mutasta se on. Tosi pitkälle on mennyt tuo meri kyllä. Ihan tonne silmänkantamattomiin. Tuommoista kuivaa, tai aika matala lahti taitaa olla, tai tämmönen ranta tää vissiin on. Siinä olisi kunnon grilli. Voi laittaa vähän isommankin possun sinne kierimään. Ja 2 vielä. Niin on, näin on. Ei nyt näy. Ei ole nuohoja käynyt vissiin. No näkyy, siellä on valoa tunnelin päässä. Siinä on semmonen pieni puutarha. Täällä on pimeetä. Täällä on niinku tosi paljon näitä tämmösiä alttareita ja Niin on.
Täällähän olikin munkit. Munkit oli sen 35 vuotta ollut. Kato, tässä on tällainen vesipyörä. Niin, Tai mikä tää on? En tiedä mitä täällä on tehty sitten. Niin ei tämä ollutkaan nähtävästi vedellä toimiva, vaan tämä olisi toimikin ihan ihmisvoimalla. Ja täällä oli tarkoitus vetää noita tavaroita tuolta Seinämää pitkin tänne ylös. Tuossa on ilmeisesti toimilainen nostaa noita tavaraa. Sitten tässä on tommoset puiset pyörät. Ja sillä sitä varmaan tuota linnan seinää pitkin niin tavaraa tuoda tänne ylös. Täällä on taas pari tämmöistä isompaa takkaa. Tässä voi tietysti olla, että tätä lämmittämiseen menee vähän enemmän tuota puuta. Niin tossakin on. Toivottavasti tämä sähkölämmityksellä Vattenfall muuten kiittää. Pienet kierreportot tässä näin. No niin, nyt ollaan käyty kiertämässä toi. Meidän ei ensin pitänyt ottaa sitä lippua sinne sisälle, mutta aika suppeeksi toi olisi jäänyt, jos sitä lippua ei olisi sinne luostariosuuteen ottanut. Joo, ei tosta oikeastaan paljon mitään nähnyt. Ei. Tuosta oli vaan tuommoista turistikatua ja tollasta. Näin. Ehkä siitä olisi vielä saanut enemmän irti, jos me oltaisiin otettu se joko turistikierros tai sitten se semmonen nappikuulokkeet, mistä olisi Niin, tullut selostusta. Mutta oli siihen vaikuttava näköinen oli paikka kyllä käydä katsomassa. sellainen kerran elämässä. Niin, ei me tarvitse ne uudestaan no ehkä ei, mennä, ehkä välttämättä joo. Mutta olihan tää ihan hieno, vaikka siis ihmisiä täällä on ihan törkeästi. Joo, nyt tuntuu, että nyt tulee niinku ihan... Koko ajan vaan lisää, että me oltiin aika aamusta tuossa nyt niinku liikenteessä, mitä me oltiin 10 huitteessa, me oltiin niin, täällä varmaan varmaan. Niin luokkaa jo. Nyt on nyt silleen, että näkyy tuolla ihan niinku hirveät määrät tulossa väkeä. Tulee ihan solkenaa. Hyvään aikaan oltiin. Voi olla, että siellä on vähän vaikea päästä kävelemään tuolla. Niin, kuitenkin aika pieniä noita kujia ja muita. Niin no, sit siellä aika paljon ryhmiä tuntuu olevan, että sekin silleen, että siinä joutuu aika paljon odottelemaan. Ja kyllä. että et pääsi niinku seuraavaan paikkaan. Ja sitten jos nyt on vähän liikuntarajoitteinen, niin ei me ehkä nyt suositella. Portaita on tosi paljon, että jos on niinku hankala päästä kävelemään tai ja muuta. Kaikki on tommosia kiviportaita, että ne saattaa olla. No nyt oli aurinkopaista, niin ne nyt oli ihan käveltäviä, mutta jos vähänkin on vettä tulee, niin sitten ne on aika liukkaat kyllä. Joo, niin on. Joo, mutta oli se ihan vaikuttava kokemus. Oli jo. Kannattava kyllä käydä. Kyllä, oli kyllä. Ihan hienon näköinen paikka kyllä. Me jatketaan tästä nyt sitten matkaa, ei jäädä tuohon enää toiseksi yöksi, että katsotaan mistä löydetään. Lähdetään varmaan nyt tonne sisämaahan päin sitten tästä suuntaamaan. Joo, näin on. Tää rannikolla vähän lupas vesisadetta ja muuta, niin on. Suunnataan sitten vähän tuonne toiseen suuntaan. Paljon on menossa. Mistä tonne? Joo, lisää tuolta. Ihan.